Olet tehnyt nyt kuule semmoisen urotyön, että kun, ettei Oho. tosikaan kuule kaikille miehille, tai itse asiassa meille naisille, kun sä oot mennyt ja lopettanut vallan ton viinan juomisen, ja Oho. mun mielestä kaikki miehet vois ottaa susta mallia, niin kerro vähän, miten niinku siihen pääsee, että joku on pieni neuvo miehille. Ottaa häppää vähän lisää. Se on mielestäni hyvä tapa. Ottaa häppää niin paljon, että ei pysty tekemään duunia, menettää kaikki ihmissuhteensa, ulostaa ja oksentaa verta. Ja samalla kuitenkin säästää sinne niin kuin, niin kuin sivutilille fyrkkaa tarpeeksi, voi mennä hoitokeskukseen. Sitten menee sinne ja sitten muuttaa niin kuin elämäntapansa. Mun mielestä se on hyvä. Se on hyvä nähdä pohja, niin sitten on vertailukohtaa. Joo. Nolla linja rattijuopoille. Linnaan saman tien autoalta pois ja kortti pois loppuelämäksi. Kerro, kun sä olit siellä hoitolaitoksessa, niin auttoiko se vai olisitko sä selvinnyt ilman sitä? Missä sä olisit nyt, jos et sä olisit siellä käynyt? No, ei ole doppelgängeri, ei voi tietää, ei ole kahta viltsua, jotka olisi elänyt elämäntä toiselta, vaan mä voin sanoa, että ei, varmaan ottaisi bishe. Ja voisi olla tosiaan kiva, tai voi olla, että ei olisi kiva. Oli aika väsynyt silloin, mutta ei se joudu pelkästään siitä, että olisi ottanut niin kuin häppää tai laulanut lasikantisesta laulukirjasta 24-7, vaan oli paljon muitakin asioita. Oli työstressi, oli hirveän pitkät rundit ja levynteot ja muut takana ja sitten niin kuin tällaiseen miehekkääseen tyyliin, niin sitten korjailee sitä sitten korjaussarjan korjaussarjalla. Siitä tulee sellainen niin kuin putki helposti. Ja se on pahimmillaan se on kammottavaa ja sitten parhaimmillaan se on hemmetin hauskaa. Et siinä on kummaskin puolensa. Mutta sä oot päättänyt nyt valita tämän linjan, niin onko tämä helppo elämä? Tekisikö mieli juoda välillä? Ei, mutta ei mieli tenua ottaa. Ei, mutta ei elämä ole sen helpompaa. Ei laisinkaan. Mun mielestä se on haastavampaa. Koska kun ei ole niitä filttereitä tässä niin kuin noka edessä, niin sitten joutuu ottamaan hyvät asiat, mutta myös ikävät asiat vastaan niin kuin kirkkaan kopan avulla. Ja siis ei kaljakopan, vaan tämän kopan. Niin se on aika monen haaste myös monissa asioissa. Mutta en mä jotenkin, se häppä oli vaan toissijainen asia. Siinä on niin paljon muitakin asioita, jotka vaikutti siihen, että ei ollut ihan tip-top. Vaikea sanoa, kuinka suurta osaa niin kuin iso G siinä, Gambina siis anteeksi, niin aikaan. Tai kuinka iso osa se, mikä sen prosentuaalinen vaikutus oli sitten siinä niin kuin huonoin voimisessa. Mutta ei mä nyt niin paskana ollut. Oli vähän vaikea vaan olla. Oli huono olla fyysisesti. Hikeä pukkas. Nyt ei hikeä pukkaa. Aivan. Ja sä oot tämmöisen paljon iloisemman ja rennomman näköinen nykyään, niin onko se vaikuttanut suhun fyysisesti ja psyykkisestikin? Ei, mun näyttelijäkyvyt on vaan kasvanut. Hei, kun sä olit siellä hienossa hoitolaitoksessa, missä käy kaikkia julkkiksia, niin oliko se hieno paikka? Voisiko täällä olla ihan yhtä lailla mahdollisuudet parantua tuommoisesta? Tämä kisko. Tämä on muutamia paikkoja, mitkä mä oon kuullut tosi hyvin. Satun olemaan Amerikassa sillä hetkellä. Mä en usko, että kukaan, joka on, niin kuin, taistelee elämän ja kuoleman välillä, valitsee niin kuin parantumispaikkaansa julkisprosentin mukaan. Se on semmoinen jotenkin hivenen epäilyttävää. Että joo, mä menen tonne nyt niin kuin hoitamaan itteni happeen sen tähden, että tuolla on käynyt tai tuolla saattaa olla joku tyyppi, jonka mä oon nähnyt niin kuin viihdepalstan sivuilla. Se on, sanotaan, että siinä pisteessä, kun päättää mennä tuollaiseen paikkaan, niin se ei ole ensimmäisenä tullut mieleen. Se on tavallaan ottaa sitä, mitä saa. Ja mulla ei mahis mennä hyvään paikkaan, ei siinä mitään. Ja mä ajattelin, että kerran, josta yrittää saada itsensä niin kuin kasaan, niin sit se on mun mielestä hyvä satsaa siihen ja tehdä se hyvin. Se on sama, mitä isä ja äiti on aina sanonut, että köyhällä ei ole varaa ostaa halpaa. Parempi ottaa kunnon auto, niin sillä jaksaa sitten, tai kunnon kengät, ne kestää sitten hyvin. Ja vähän sama ton hoito-operaation kanssa. Et parempi satsaa paikkaa, joista on ollut paljon hyvää palautetta, jos on hyviä tyyppejä duunissa. Että on mahdollisuus relata ja saada kuosi paremmaksi. Mun mielestä sä oot kauhean ihana, kun sä kerroit tuosta niin rehellisesti ja sä puhut siitä tosi ihanasti. Niin kerro mulle, että miten me saatais, tai siis että miksi ihmisillä on niin hirveä kynnys mennä hoitoon? Ja miksei siitä uskalleta puhua, tai ei ainakaan mennä, varsinkaan miehet? No ei, mutta sitten suomalaiset äijät osaa ottaa tenua aika hyvin.
Siis silleen, että mä perjantai pullo Akseli. Se on vaan, kun rockerilla on joka päivä perjantai. Aika usein. Niin se on vähän erilainen juttu. Se on vaan, ehkä mä oon aika heikko siinä. En mä tiedä, kuinka paljon ongelmia on. Sanotaan mun mielestä, ennen kuin kielletään tupakka tästä valtiosta kokonaan, niin kannattaisi varmaan kieltää viina, koska mä oletan, että niin kuin suurin osa onnettomuuksista, rikoksista ja muista tapahtuu nimenomaan alkoholin. Et kieltolaki vaan voimaa sitten saman tien. Mutta sitten on niin paljon ihmisiä, jotka osaa ottaa häppää ja hyvin. Se on vaikea sanoa. En mä usko, se on missä raja piilee. Eri kulttuurit on erilaisia. Onko se väärin, jos lääkäri sanoo, että on ok polttaa niin kuin 1,5 röökiä päivässä, että se ei vaikuta niin kuin terveyteen, niin onko se niin kuin ok? Mm. Miksi se sitten kiellettäisiin täältä kokonaan, jos on ok polttaa 1,5 röökiä? Voidaan tässä siinä 1,5 röökiä askeja, jota annetaan niin kuin sellaisella kortille kerran päivässä halukkaille. Mutta sama vähän se bisen kanssa. Että onko se ok, jos on hirveän raskas duuniviikko, niin onko se sitten ok vetää niin kuin friendien kanssa juuri, että istuu saunalauteella ja vähän niin kuin painii tuolla lumessa. Mun mielestä on erittäin fine. Se kuuluu jokaisen ihmisen ihmisoikeuksiin käyttäytyy kuin pässi. Mun mielestä se on ihanaa. Niin pitääkin. Ja mä oon pässitellyt jo niin paljon, että nyt on pakko pitää vähän breikkiä siitä pässittelystä. Pitää ehkä ruotia niitä pässittelyn jälkeen jättämiä arpia ennen kuin alkaa sitten taas heittää täyttä sikaa tuolla jossain. Hei, kysyn vielä sitä, kun just puhuttiin tuossa äsken, että musiikki on terapiaa sulle, ja se on varmaan ehkä tullut niinku sit isompana osana sulle niinku tässä, että sen kautta pystyy käsittelemään asioita, eikä aina esimerkiksi niinku alkoholin. Ja sulta on tullut nyt uusi levy, niin kerros nyt, että onko musiikki vai mikä muu vaikuttanut siihen, että mitä sä pystyt nyt, millä sä pystyt edesauttamaan sitä, että sulla on hyvä olla niinku kaikille miehille vinkiksi? Ruokailutavat. Kuntoon, suosittelen kasvissyömistä, se on, tekee kropalle hyvää. Rehellisyys, ystävät, se, että uskaltaa avautua, kun on sen aika, eikä pelkää luottaa ihmisiin. Koska mieluummin ottaa turpaansa, kuin se, että ei saa läheisyyttä koskaan. Toi oli niin hienosti sanottu, että tähän on hyvä päättää. Kiitos, sä oot hyvä näyttelijä. Voi kiitos.